Ciao! Mä oon Etsemisen PvP, tervetuloa tänne Skyversia pariin. Pelaillaan Hypixelissä. Hei, nyt mä en sanonut tätä väärin, vaikka mä oon monta kertaa nyt yrittänyt Hunger Gamesia, mutta ei saa haittaa. Nyt tänään ei siis tuu Hunger Gamesia, koska liika yritykset menee muti. Mä en sen motivaation puutteen takia nyt tätä Skyversia tee, vaan sen takia, koska mulla ei oo aikaa yrittää enää pää. Joten surullista, mutta totta. Miten sä sait sen tapettua tolle? Se sanoo, ellei liikkunut yhtään. Yritäks tappaa mua, hä? Et yritä! Koska mä allohuokparisin täältä saaraarille. Ei rasismilla. Muistakaa, ei koskaan rasismilla. Kun minusta on kyse. Onko ne fightaa täällä? Mä voisin mennä tänne. Midikseen, siellä olisi jo joku. Voitais kattoo nää kaks, kun fightaa. Mä en oikein tiedä, mitä tässä voisi tehdä. Sieltä tulis jätkä. GF. Lol, toi kuoli tosta. Vittu jos toi... Se juoksi siihen vielä. Vitsin nobo. Mun sellaista ei tuu ketä. Kaikki kuolee. Pelaajia enää 3. Kaikki on täällä midis. Ah, mä voitin. Käke. Se oli nopea peli. Joo, mutta kiitos kun katsot. Painakaa pekyllä Space Spirit. Mulla ei tänään aika enempää kuvailla. Joten nähdään seuraavan videon parissa. See you. Ciao.